Joo, eli minä olen Katariina Simonen ja toimin tuolla opetus- ja kulttuuriministeriössä korkeakoulu- ja tiedepolitiikan puolella, mutta strategisessa ohjauksessa. Ja tarkoittaa sitä, että direktiivien täytäntöönpano on ollut tässä toimenkuvana pari vuotta, tämäkin hanke siinä. Nyt on työn alla, valtioneuvostoon menee tutkimustietovarantolaki tällä viikolla. Eli aika vaikeita lakihankkeita viime aikoina. Mutta täydennän kollegani esitystä sikäli, että tässä direktiivin täytäntöönpanossa niin sitä tosiaan niin emme tehneet yksin, vaan meillä oli aikamoinen valmisteluresurssi käytössä. Sitä varten asetettiin iso asiantuntijaryhmä eri hallinnonalojen edustajista ja keskeisistä siis intressi stakeholdereista. Ja sen lisäksi oli myös lainsäädäntötyöryhmä, että tämä on ison yhteisefortin tulos. Pyydän anteeksi, jos esityksessä on jotain päällekkäisyyttä, mutta ehkä toisto ei haittaa. Eli tämän uuden PSI-direktiivin mukana niin tutkimustieto tosiaan tuli uutena. Ja kun mietitään, että mistä me säädetään, niin palauttaisin tämän ajattelun ja myös sitten pykäläkohtaisen tulkinnan aina siihen, että mitä tällä direktiivillä on haluttu saada aikaan. Eli kattavampaa säätelyä sisämarkkinoilla, eli tiedon sisämarkkinoilla niin sanotusti. Ja kuten Antti sanoi, niin aikaisempaa täytäntöönpanolainsäädäntöä ei ollut, eli pitkälti oltiin menty julkisuuslain alla, mutta komissio oli jo kiinnittänyt tähän tilanteeseen huomiota. Ja tosiaan tutkimustieto tuli omana kohtanaan mukaan, ja palaan taas tähän soveltamisalaan, eli mikä tässä on tarkoitus, on saada direktiivillä vähimmäissääntöjä, ei enimmäissääntöjä, minimisääntelyä soveltamisalaan kuuluville asiakirjojen ja tietojen uudelleenkäytöllä. Ja sitten toki direktiivin yksityiskohtainen sääntely on sitten tätä uudelleenkäytön helpottamista. Ja tarkoitus edistää avoimen datan käyttöä ja kannustaa tuotteita ja palveluja koskevaan innovointiin. Eli käytännössä kaikki tulkinta, mitä tehdään, niin täytyy aina palauttaa tähän isompaan kontekstiin, että mitä sillä on haluttu ajaa eteenpäin. No, kuten Antti sanoi, niin tutkimustiedon määritelmä tässä direktiivissä oli tuommoinen, eli digitaalisessa muodossa olevat asiakirjat, jotka eivät ole tieteellisiä julkaisuja, mutta jotka on koottu tai tuotettu tieteellisten tutkimustoimien yhteydessä ja joita käytetään näyttönä tutkimusprosessissa tai joita pidetään tutkimusyhteisössä yleisesti tarpeellisina tutkimustulosten validoimiseksi. Direktiivikieli on kovin kapulakieltä, mutta koska tämä määritelmä vastasi paremmin tutkimusaineistoja, niin se on niin sanotusti uudelleen kirjoitettu sitten tässä laissa tutkimusaineistoksi. Soveltamisalarajoituksista Antti mainitsikin, eli siellä oli teollis- ja tekijänoikeuksia, toisen asteen oppilaitosten asiakirjoja, paitsi niiden tutkimustieto taas kuuluu sitten tähän alaan, ja kulttuurilaitosten asiakirjoja niin jäävät ulkopuolelle, eli tämän menen kohtuullisen nopeasti ohi. Mutta sitten tutkimustieto on direktiivin 10. artiklassa, ja siinä on kaksi kohtaa. Ensimmäinen kohta oli toimintapolitiikkoja, eli jäsenvaltioiden sellaista toimintaa, joka edistää tiedon avaamista. Ja tiedon avaamisen äärellähän tämä tutkijayhteisö on pitkään ollut, eli Suomi on monella tavoin avointa tiedettä tukenut, ja esimerkiksi tässä, kun direktiivin täytäntöönpanosta kerrotaan komissiolle, niin siinä täytäntöönpanoilmoituksessa sitten selostetaan kansallisia täytäntöönpanotoimia. Itse asiassa Antilta en ole kysynytkään, mitä siihen kirjattiin, mutta veikkaanpa esimerkiksi TKI-tiekartta ja tämän tyyppisiä. Mutta tämän tyyppinen määräys direktiivissä niin ei edellytä täytäntöönpanoa säädöstasolla. Tämä on tämmöinen pyrkimys. Mutta sen sijaan, ja tämä on itse asiassa väärä viittaus tuolla otsikossa, pyydän anteeksi, toinen kohta, on määräys direktiivissä, joka edellyttää täytäntöönpanoa. Eli siinä tulee täytäntöönpanon edellytykset. Eli tutkimustietoa tai tutkimusaineistoa on voitava käyttää uudelleen kaupallisiin tai muihin kuin kaupallisiin tarkoituksiin. Kaksi edellytystä. Mikäli se on julkisesti rahoitettua ja sille julkisesti rahoitetulle ei aseteta euromäärää, ja
jos se on jo asetettu julkisesti saataville. Eli vasta sen jälkeen, jos se on asetettu julkisesti saataville, silloin tämän lain velvoitteet aktualisoituu. Kaikki, mitä tapahtuu ennen, niin ei tule tämän lain soveltamisalan piiriin. Ja tästä meillä lausuntokierroksella aika paljon kysyttiin, ja me yritettiin lain perustelut kirjoittaa todella niin, että me vastataan niihin huoliin ja yritetään selventää, että mitä tämä lain soveltaminen tarkoittaa. Ja jos tulkinnassa niin teillä itsellänne on kysymyksiä, niin mä ohjaisin myös niitä perusteluja katsomaan, että siellä on todella niin kuin pyritty vastaamaan niihin kysymyksiin, mitä lausuntokierroksella nousi. Ja tosiaan tämä edellyttää täytäntöönpanoa, tuo lause on voitava käyttää, niin sitä ei voi johtaa olemassa olevasta oikeudesta. Eli se ei riitä, että me sanotaan, että meillä on paljon toteutettu avoimen tieteen eteen, vaan se on niin kuin saatettava säädöstasolle. Mulla oli tässä toinen direktiivi aikanaan, ja siinä oli vastaava ongelmatiikka, ja sanotaan, että Viro täytäntöönpani sen säädösvalmisteluohjeilla tämän tyyppisen sääntelyn, ei sama ongelma, niin se ei riitä. Eli siitä tuli sitten rikkomuskanne Virolle, että se pitää panna säädöstasolla sitten voimaan. Ja noista oikeutetuista eduista ja teollisen tekijän oikeuksista, niin ne tosiaan jäävät tämän ulkopuolelle. Joo, no tästä mietittiin paljon, että mitä tehdään. Ei tehdä mitään, ei ollut vaihtoehto. Komission jo huomattua, että jaha, julkisuuslaki ei välttämättä riitä. Yksi täytäntöönpanolaki, se ei ollut myöskään järkevä, jos ajatellaan soveltamisen kannalta. Eli kaikkia tätä, minkä Antti esitti aikaisemmin siinä kuviossa, eli julkisia yrityksiä, julkisuuslakia, tiedonhallintalakia ja tutkimusaineista oli aika hankala laittaa samaan pakettiin. Sitten pitkään pohdittiin sulauttamista tähän lakiin tutkimustietovarannosta, jonka mainitsin, mutta se ei mahtunut sinnekään loogisesti. Eli erillislaki oli sitten käytännössä ainoa vaihtoehto. Eli soveltamisedellytykset sanoinkin tuossa jo julkisesti rahoitettua ja jotka sitten tutkijat, tutkimusta harjoittavat organisaatiot tai tutkimusta rahoittavat organisaatiot ovat jo asettaneet julkisesti saataville. Tämä soveltamisala on laaja, siitä voidaan jutella ja sitten tuo tietovarastomääritelmä kanssa, niin voidaan keskustelussa, jos haluatte, niin siitä voimme sitten keskustella. Ja tarkoittaa sitä, että direktiivin 3. ja 4. luku soveltuu. Mitä se tarkoittaa? Uudelleenkäytön pääperiaatteet, eli uudelleenkäyttö sallittava kaupallisiin ja muihin kuin kaupallisiin tarkoituksiin, ja uudelleenkäyttö on maksutonta. Asetettava saataville. Tämä oli direktiivi 5. artikla ja tutkimusaineistolain 4. pykälä. Tästä me käytiin komission kanssa keskustelua ja komissio totesi, että tämähän on soft law-tyyppistä sääntelyä, jolloin mietimme, tarvitseeko tätä oikeastaan jo täytäntöön panna, kun pitkälti jo tähän ohjataan, eli esim. FAIR-periaatteet niin tukee tämän tyyppistä, eli asetetaan jo olemassa olevissa tiedostomuodoissa jo olemassa olevina, eli tämä ei velvoita tekemään mitään uutta, vaan jo olemassa olevat, jos ne asetetaan julkisesti saataville, niin sitten tämä aktualisoituu. Mutta sen lisäksi niin tässä ei haluta aiheuttaa kohtuutonta vaivaa, että siellä on tuommoinen disclaimer-lauseke, eli jos tämä on tarkoituksenmukaista ja mahdollista ilman kohtuutonta vaivaa. Se, mikä oli mielenkiintoista, on, että direktiivi itse on hiljaa takautuvuudesta, joten mekin olimme hiljaa takautuvuudesta. Eli se menee tämän tarkoituksenmukaisuuden ja kohtuuttoman vaivan arvioinnin puitteeseen. Ja mikä itse asiassa tutkijayhteisölle itselleen on niin kuin hyödyllistä. Sitten oli tämä syrjimättömyys ja tasapuolinen kohtelu. Ja tässä on aika lailla samantyyppinen sääntely. Eli tutkimusaineistojen käytön ehtojen tulee olla objektiivisia, oikeasuhtaisia, syrjimättömiä ja yleisen edunmukaisen tavoitteen nojalla perusteltuja. Samanlainen kuin tuossa julkisten yritysten osalta. Ja kollegani Sami Niinimäki sanoi, että esimerkiksi nämä CC-lisenssit tulisi niin kuin tänne alle. Sitten yksinoikeusjärjestelyn kielto. Eli tutkimusaineistoa koskevat sopimukset tai muut järjestelyt eivät saa sisältää niitä uudelleenkäyttöä rajoittavia yksinoikeuksia. Ymmärrettävää, jos nimenomaan on
tarkoitus avata aineistoja, mutta tämäkin aktualisoituu vain, jos aineisto on asetettu saataville. Eli mitä sitä ennen tapahtuu, niin tämä sääntely ei siihen vaikuta. Ja sitten tässä asetetaan tiettyjä edellytyksiä, mitä pitää tehdä, jos tällaisia olisi. Me ei tällaisia tunnistettu, ja tämä yleistä etua koskevan palvelun poikkeus niin on hyvin, hyvin laaja tuolla EU-oikeudessa. Et pikkasen esimerkkejä annettiin tuohon perusteluihin, mutta me ei tunnistettu, että tällaisia Suomessa olisi ainakaan tällä hetkellä. Ja muut mahdolliset rajoitukset, jotka ei kuulu tuon ison yksinoikeuden alle, niin sitten lain kutospykälässä on tässä niin edellytyksiä, että miten niiden osalta pitäisi toimia. Eli näiden tarkoituksena on rajoittaa tai joiden voidaan olettaa rajoittavan tutkimusaineiston saatavuutta uudelleenkäyttöä varten muille kuin järjestelyyn osallistuville osapuolille. Eli jos tällaisia olisi, niin sitten siinä on myös tietoverkkoon asettamisen osalta, uudelleen tarkastelun osalta ja sitten näiden rajoitusten ehtojen osalta niin määräyksiä. Ja tosiaan niin mä korostan vielä sitä, että tämä on kaikki direktiivin pakottavaa sääntelyä, että me ei oikein muuta sääntelyä olisi voitu tehdä. Tosin mikä oli mielenkiintoista lausuntokierroksella, niin siellä oli osa kommenteista, jotka kysyivät myös, että miksi ette tehneet pidemmälle menevää sääntelyä. Mutta tässä ollaan tällä hetkellä ja katsotaan sitten, mitä tuleva tuo. Ja tällä tarkoitan sitä, että komissiokin tulee arvioimaan sitten tätä meidän täytäntöönpanon ratkaisua. Että voi olla, että myös komissiolta tulee sitten toiveita tämän osalta. Mutta vastaan mielelläni kysymyksiin, jos suinkin osaan, ja jos en osaa, niin otan niitä vastaan tuossa sähköpostissa ja välitän osaavammille kollegoilleni. Näin sanoin, kiitos ja jatketaan keskustelua.